Moi! Tämä on uusi vlogisarja, jossa mä käyn läpi Lean-työkaluja. Mutta alkuun käydä läpi, mistä lähteä liikkeelle. Mä oon vahvasti sitä mieltä, että tärkeintä Leanissa on aloittaminen. Kannattaa lähteä liikkeelle jostain pienestä, jonkun asian, jonka saa varmasti maaliin, josta on konkreettista hyötyä ja jonka tuloksista pääsee nauttimaan. Aloita jostain oikeasta ongelmakohdasta. Etsikää vaikka joku pullonkaula. Aloittakaa tunnistamaan hukkia ja tehkää vaikka hukkajahti. Alussa Lean-hankkeiden perisynti on niiden liiallinen laajuus, joka usein muodostuu sudenkuopaksi. Aloittakaa siis sellaisella hankkeella, jonka tekemiseen teillä on riittävät resurssit ja jonka te saatte se varmasti läpi. Kasvattakaa hankkeiden suuruutta osaamisen karttuessa ja vapautuneiden resurssien myötä. Ei muuta kuin näillä eväillä liikkeelle. Ja ensi kerralla sitten niistä Lean-työkaluista. Moido!